hyvät fiilikset, siis ihan mielettömästi ollut porukkaa ja ei olisi paremmin voinut mennä ja kun oli näin upeat ilmat, niin yes. Oli pitkiä, oli lyhyitä, oli dokkareita, oli fiktioita. Festarilla on erilainen yleisö ja festarilla pääsee itse kohtaamaan se yleisö. Ihmiset viihtyy täällä ja kommunikoi keskenään ja keskustelee elokuvista ja jopa kylpee. Meillä oli harvinaisen yksimielinen raati. Mä en olisi halunnut, että tulee mitään muuta ratkaisua kuin nämä 2. Yleisöäänestyksen voittaja. Labyrintti. Tuntuu mukavalta ja jotenkin palkitsevalta siinä mielessä, että kun sitä nyt ehkä tehtiin tätäkin elokuvaa aika armottomalla metodilla, vähällä rahalla. Ja Rakastan sinua kyyneliin, Jari Kokon ohjaus. Arvostan raatia, arvostan sitä, että se oli niin kuin eri alojen edustajia. Että siellä oli niin kuin, ei ollut kuin Katariina sitten niin kuin elokuva-ihminen, muut oli muualta, niin se tavallaan nostaa ainakin mun silmissä sen arvoa. Ja toisaalta niin tällaisesta niin festarista oikeasti pidän enemmän, mikä ei ole niin semmoista krumeluuria, vaan joka on, niin keskittyy siihen sisältöön. Ja selkeästi niin ihmisillä, jotka siinä on duunissa ja jotka katsoo leffoja, niillä on semmoista niin intohimoa, niin kyllä se niin mulle merkitsee paljon.